Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan järjestyksessään 44. Keski-Suomen maakuntaviestiä tänne Keuruun varuskunta-alueelle. Tämänvuotinen maakuntaviestihän on siinä mielessä historiallinen, että tänä vuonna maakuntaviesti käydään Keski-Suomessa ensimmäistä kertaa kuntakohtaisena. Eli tuo tarkoittaa sitä, että jokainen kunta voi laittaa mukaan haluamansa määrän joukkuita kilpailemaan omassa sarjassaan. Aamu täällä Keuruulla on valkeni tuollaisena pilvisenä ja hieman lumisadetta oli ilmassa. Pakkasta oli muutamia asteita. Ainoastaan tuo lumisade hieman arvelutti voitelijoiden mieliä. Tuosta sarjajaosta vielä sen verran, että yli 7000 asukkaan kaupungit hiihtävät, tai kaupungit ja kunnat hiihtävät A-sarjassa. 2500 7000 asukkaan kunnat hiihtävät B-sarjassa ja loput sitten C-sarjassa, joten Äänekoski luonnollisestikin Äänekosken molemmat joukkueet hiihtävät A-sarjassa. Ja näin olemme sitten tuolla lähtöpaikalla, kello lähestyy aivan tuota pikaa 10. Kaikki on pitäisi ainakin olla valmista maakuntaviestin lähtöön tänä vuonna 1991. Siinä ne ovat 34 joukkuetta valmiina lähtöön. Lähtölaskenta kuuluu jo. Siellä jossain keskellä pitäisi olla myös Heikki Anttila ja Markku Rautiainen, Äänekosken molemmat viestin viejät. Ja näin on lähtöpaukaus sitten ammuttu. Joukkueet ampaisevat matkaan. Tuossa heti Keurusselän jäältä lähdettäessä alkaa eroja muodostumaan, joten sen verran raskas keli, että varmasti nuo riuskimmat työntäjät jaksavat painaa kovimpaa tuonne kärkeen. Ja todellakin tästä ensimmäisestä osuudesta voisi sanoa, että tämä on miesten osuus. Hiihtävät 10 kilometriä ja kuten näkyy, perinteisellä tyylillä olisi tarkoitus hiihtää ja lumisade on todella sankkaa. Välittömästi oli ihmisillä kiire siirtyä tuonne lähtöpaikalle, taas tuonne viestinvaihtopaikalle, tässä Viitasaaren joukkue. Ja tässä vaiheessa kun miehet ovat nyt tuolla matkalla, niin katsotaanpa millaisella joukkueella Äänekoski tänään lähti matkaan. Ensimmäinen osuus Heikki Anttila, toinen osuus Tarmo Wacklin, Reija Suominen, kolmas osuus, neljäs osuus Miia Kivimäki, Hannu Tarvainen, Janne Kautto, Petteri Nieminen, Päivi Kuorelahti, Tero Viik ja ankkurina Timo Kuorelahti. Siinä siis joukkue, millä Äänekoski hiihtää, kun 10 kilometriä on nyt takana. Joukkueet saapuvat ensimmäiseen vaihtoon, siinä kolmen kärki. Johtopaikalla on Kyyjärven joukkue. Kyyjärvi hiihtää C-sarjassa ja heillä viestiä tuo Jarmo Lautanen. Toisena siinä tuossa Äänekosken huiman asussa hiihtää Laukaan mies, hän on Harri Taipale. Ja kolmantena on Kivijärven mies Kari Sepponen. Kivijärvi niin ikään C-sarjassa. Laukaa hiihtää A-sarjassa. Eli Laukaa johtaa tuolta A-sarjaa, mutta kovin kaukana ei ole myöskään Äänekosken joukkue, sillä Heikki Anttila on aivan tuota pikaa tulossa tänne vaihtopaikalle. Tässä tulee Heikki Anttila sitten Äänekosken ykkösjoukkueen viestinviejänä ja hän antaa viestin Tarmo Wacklinille, toiselle Äänekosken huiman hiihtäjälle. Tarmo on hiihtää noissa 14-vuotiaissa pojissa ja heillä on matkana 3 kilometriä. Ja tässä näin aivan tuota pikaa tapahtuu vaihto. Ja kakkosjoukkueen hiihtäjä Markku Rautiainen sitten saapuu, ei vielä tässä, mutta aivan tuossa takana hänen pitäisi tulla. Kakkosjoukkue Markku Rautiainen vaihtaa tuossa, noin vaihtoi juuri, ja kakkosjoukkueesta lähtee toiselle osuudelle Ismo Kautto. Ja tässä on ensimmäisen osuuden henkilökohtaiset ajat. Sen jo voitti siis Jarmo Lautanen Kyyjärveltä, toisena Harri Taipale Laukasta ja Kari Sepponen kolmantena. Heikki Anttila oli hienosti kymmenentenä ja Markku Rautiainen 20. ensimmäisenä. Tilanne ensimmäisen osuuden jälkeen on se, että Laukaa johtaa Jyväskylän maalaiskunta toisena ja Jyväskylä ykkönen kolmantena. Siinä siis A-sarjan kärki, kun miehet ovat nyt, nuo 14-vuotiaat miehen alut ovat tuolla matkalla omalla 3 kilometrin osuudellaan. Ja tässä vaiheessa voitaisiin katsoa, minkälainen latu tuo 3 kilometrin latu on. Se on tuollainen melko helpohko, mutta tosin tämä lumisade varmasti raskauttaa sitä sen verran, että alamäet joutuu tosiaan työntämään eikä ole varaa palautukseen.
Ja näin olemme päässeet sitten toiseen vaihtoon. 13 kilometriä on nyt takana, kun Jyväskylän ykkönen saapuu sieltä vaihtoon. Jouko Raitonen tuo viestiä ja hän antaa viestin Mirka Maliselle, joka lähtee jatkamaan. Ja aivan tiukasti tuntumassa on myös Viitasaari Tarmo Hämäläinen ja tuossa tuo kolmas joukkue on Laukaan Teemu Pynnönen. He antavat viestit omille jatkajilleen, jotka lähtevät jatkamaan viestiä. Kun siinä saapuu jo tiukassa tuntumassa myös Äänekosken ykkösjoukkueen Tarmo Wacklin. Tarmo antaa viestin Reija Suomiselle, joka lähtee tuolle 14-vuotiaiden tyttöjen 3 kilometrille, joka on siis tuo kolmas osuus. Tarmo hiihti hienon hiidon, mutta ehkä vielä hienomman hiidon hiihti Ismo Kautto Äänekosken kakkosjoukkueen mies, joka tässä lykkii kohti vaihtoa. Hän antaa viestin Salla Kivirannalle, joka niin ikään siis lähtee juuri tuolle kolmannelle osuudelle, 14-vuotiaat tytöt matkana 3 kilometriä. Ismo hiihti todella hienon hiidon, hän lykki itsensä osuudella 6:nneksi. Nipin napin on nopeammin kuin Tarmo. Tarmo oli osuutensa 9. Ja tässä vielä kertauksen vuoksi nuo tulokset. Jouko Raitonen sen siis osuuden oli nopein, Jari Hiekkavirta toinen ja Karri Pohjois-Aho 3:nneksi nopein. Ismo Kautto 6. ja Tarmo Wacklin 9. Tilanne toisen osuuden jälkeen on se, että Jyväskylä johtaa, Viitasaari toisena ja Laukaa 3:ntena. Äänekosken ykkösjoukkue hienosti 8:ntena ja kakkosjoukkue mukavasti 12:ntena, aivan A-sarjan puolessa välissä. Ja sitten teille esitellään tässä Äänekosken kakkosjoukkueen hiihtojärjestys. Ensimmäinen osuus Markku Rautiainen, toinen osuus Ismo Kautto, kolmas osuus Salla Kiviranta, neljäs osuus Auli Puromäki ja sitten tässä olisi ollut Lasse Suominen, mutta hänestä meillä ei valitettavasti ole kuvaa. Sami Seppänen, Leo Poikonen ja Anne Akselin, 9. osuus Markus Kautto ja 10. osuus ankkurina Sulo Seppänen. Nyt ovat siis matkassa nuo tytöt 14 vuotta. Heillä matkana nopea 3-kilometrinen ja eipä kauaa kestäkään, kun sieltä ensimmäinen joukkue jo saapuukin. Se on Jyväskylän ykkösjoukkue ja heiltä viestintuojana Mirka Malinen. Lupaava jyväskyläläistyttö, joka lähettää matkaan toisen lupaavan jyväskyläläisen Mari Peltolan. Mari Peltola on sitten 4. osuuden viestin viejä ja tuo 4. osuus on 16-vuotiaiden tyttöjen 3 kilometriä. Ja tuo 3 kilometrin hiihdetään niin ikään perinteisellä tyylillä. Tiukasti perässä on Jyväskylän maalaiskunta. Anne-Mari Rautiainen tuo viestiä ja hän lähettää matkaan Johanna Oksasen. Tässä näin. Ja 3:ntena saapuu sitten Viitasaaren joukkue. Leena Kokkinen tässä hieman meinaa eksyä väärälle laturallekin, mutta ikään se oikea ura löydy. Ura, joka johtaa vaihtoon ja siellä odottavalle Niina Rekkilän luo. Niina Rekkilä lähtee siis viemään Viitasaaren joukkuetta 4:nnelle osuudelle tässä vaiheessa 3:ntena. Ja sitten 9:ntenä tulee Äänekosken ykkösjoukkue. Koiviston kipinän tyttö Reija Suominen tuo viestiä ja hän lähettää matkaan toisen Koiviston hiihtäjän Mia Kivimäen. Vaihtavat tässä näin ja tällä hetkellä siis sijalla 9. Lupaava Mia Kivimäki siinä porhaltaa metsä. Olli Puromäki odottelee tiukasti jo siinä omaa lähtövuoroaan. Hän odottelee Salla Kivirantaa, Äänekosken kakkosjoukkueen viestintuojaa, joka tulee siinä 12. 12 vaihtaa siis Äänekosken kakkosjoukkueen ja matkaan lähtee Olli Puromäki, Äänekosken huiman lupaava nuorukainen 16-vuotiaassa tytöissä ja matkana heillä 3 kilometriä. Ja sitten noita henkilökohtaisia aikoja. Noora Salminen 1:nä tällä 3:nnella osuudella. Anne Rautiainen 2:nä ja Tiina Masaliin 3:ntena. Reija Suominen 9:ntenä ja Salla Kiviranta 13. Tilanne 3:nnen osuuden jälkeen on se, että Jyväskylä johtaa, maalaiskunta Jyväskylästä 2:nna ja Viitasaari 3:ntenä. Äänekosken joukkue 9:ntenä ja kakkosjoukkue 12. Äänekoskelta oli mukaan lähetetty myös Huutosakin lisäksi orkesteri, joka viihdytti yleisöä aina silloin, kun hiihtäjät olivat tuolla metsässä. Ja näin pääsemme nyt sitten 4:nteen vaihtoon. Tytöt 16 vuotta saapuvat vaihtoon ja ensimmäisenä tulee
Mari Peltola Jyväskylän viestintuojana. Hän lähettää matkaan Jyväskylältä Arto Kaukosen, ja Arto Kaukonen onkin sitten hieman isompi. Hän on mies matkalle 10 kilometrille. Hän lähtee, ja tämä onkin viimeinen perinteisen osuus. Ja toisena tulee Viitasaaren joukkue, vain 20 sekuntia perässä. Niina Rekkilä tuo hienosti viestiä, ja hän lähettää sitten matkaan varmasti kaikille tutun Jari Laukkasen. Jari Laukkanen lähtee varmasti suuret mielessä perään, tuonne eroaan 26 sekuntia. Ja tiukasti mukana myös Jämsän joukkue, Satu Seppälä antaa sinne viestin Juhani Toimelalle. Ja hienosti heitti myös Miia Kivimäki Äänekosken ykkösjoukkueesta. Hän on nostanut joukkueensa nyt 7. Ja Äänekoski vaihtaa nyt siis 7. ja matkaan lähtee Äänekosken huiman Hannu Tarvainen. Mies, joka on hiihtänyt useita lupaavia hiihtoja. Ja varmasti ei tule tässäkään kilpailussa joukkuettaan pettämään. Varmasti nostaa useita sijoituksia Äänekosken tuota ykkösjoukkuetta. Ja sitten odotellaan Auli Puromäkeä vaihtoon. Kauan ei tarvitse odottaakaan, kun Auli sieltä kaartaa jo loppu suoralle. Tässä hän on nostanut joukkuettaan pari pykälää 10. Hienosti Auli hiihti. Hän vaihtaa nyt 10. ja lähettää matkaan Koiviston miehen Lasse Suomisen, joka siis tuonne miesten 10 kilometrille vielä perinteisellä tyylillä starttaa. Auli hiihti todella hienosti, hän oli 5. osuudellaan, ja tuo Miia Kivimäki oli 8. osuudellaan, ja tässä vielä aivan tekstillisesti kaikki. Osuuden nopein oli siis Satu Seppälä Jämsästä ja Virpi Mikkonen toisena, Teri Hämäläinen kolmantena. Tilanne tuon 4. osuuden jälkeen on se, että Jyväskylä edelleen johtaa, Viitasaari toisena ja Jämsä kolmantena, Äänekosken 1. 7. ja kakkosjoukkue 10. Nyt ollaan siis tuolla viimeisellä perinteisen osuudella, niin tässä välissä olisikin hyvä katsoa, mitä tapahtui ennen lähtöä tuolla huoltopaikalla. Siellä tietenkin voideltiin suksia. 5 osuutta perinteisellä on kova urakka 2 joukkueelle voidella sukset. Tässä päärasvamestari Seppo Kuorelahti. Tuo mies, joka tuossa huuta. Ja sähkö ei varmasti tule loppumaan, siitä pitivät nämä miehet huolen. Ja tuollaista oli siis suihkina tuolla huoltopaikalla juuri ennen lähtöä, ja ilmeisesti suihkina kannattajan, nimittäin ainakin minun korviini ei kantautunut äänekoskelaisten keskuudesta minkäänlaisia moitteita ainakaan suksista. Ja suihkina on myös kannattanut siinä mielessä, että Äänekoski on hienosti ykkösjoukkue 7. tällä hetkellä ja kakkosjoukkue 10. Kun noita miehiä sitten odotetaan 10 kilometrin lenkiltä tuohon puoleen väliin 5 kilometrin kohdalle. Ja sieltä sitten tuleekin Jari Laukkanen. Jari on ottanut tuon Jyväskylän Arto Kaukosen kiinni ja jättänyt hänet painaa tässä nyt sitten omia latujaan, johdossa siis tällä hetkellä Viitasaari. Perässä tulee tiukasti myös Jyväskylän ykkönen. 15 sekuntia on tässä vaiheessa eroa Jyväskylällä ja Viitasaarella, kun 5 kilometriä on siis tuosta 10 kilometristä hiidetty. Ja tässä nyt sitten saapuu seuraava joukkue. Se on Saarijärvi, ja heiltä hiihtäjä nimeltään Jari Kuhno. Saarijärvi siis tässä vaiheessa nyt 3. Ja Äänekosken Hannu Tarvainen tulee tässä myös hienosti 5 kilometrin kohdalle. Hänellä eroa kärkeen tässä vaiheessa 2.22. Ja kun tuota eroa oli 2.15 lähtiessä, niin voidaan todeta, että hieman on Hannu joutunut antamaan periksi, mutta onhan siellä kovia miehiä tuolla osuudella menossa muitakin. Missä nimessä Hannu ei ole huonosti hiihtänyt. Todellakin vielä 5 kilometriä on edessä noilla miehillä, joten kaikkea voi vielä sattua. Taktiikka vaihtelee. Ja yleisöä viihdytti myös paikalla Haapamäen naisvoimistelijat omalla piristävällä esityksellään.
Ja tässä Äänekosken kakkosjoukkueen viestintuoja Lasse Suominen sitten lähdössä tuonne viimeiselle vitoselle tuolla omalla osuudellaan, eli viidellä osuudella. 10 kilometriä on siis tuo koko matka. Tässä teille esitellään nyt sitten 5 kilometrin latuprofiili. Latu on kuten 3 kilometriä tuollainen melko helpohko alussa, tai tuossa reilun kilometrin kohdalla on tuollainen pieni nousu, mutta sitten mukavasti tuollaista laskehtelee tuo latu alaspäin. Raskashan se on tällaisella kelillä, kun koko ajan joutuu työntämään. Ja sitten on tulossa Jari Laukkanen siellä vaihtoon. Hän lähettää matkaan 16-vuotiaan pojan. 16-vuotias poika, joka hiihtää nyt sitten vapaata tyyliä, ja mies on nimeltään Olli Silvennoinen. Matka hänellä 5 kilometriä edessä. Perässä tulee aivan tiukassa tuntumassa myös sitten Arto Kaukonen ja Jyväskylän ykkösjoukkue. Ero on jo tullut 33 sekuntia. Siinä hieman huonoa onnea vaihdossa. Ja yhtä aikaa vaihtaa siinä myös Saarijärven joukkue Jari Kuhno. Ja hän lähettää matkaan Saarijärveltä sitten seuraavan viestinviejän, joka on Janne Penttinen. Siinä siis kolmen kärki. Ja sieltä saapuu Hannu Tarvainen, ja nyt sitten Hannu on nostanut hienosti joukkuettaan. Äänekoski on noussut nyt jo neljänneksi. Hienosti Hannu nosti joukkuetta 7. tilalta neljänneksi. Hannu oli kuitenkin vasta kolmanneksi nopein tuolla osuudella, niin hän lähettää matkaan Koiviston Janne Kauton. Jannella siis 5 kilometriä matkaa edessään. Ja hieman aikaa on tässä välissä kulunut, kun vaihtoon saapuu Lasse Suominen, Äänekosken kakkosjoukkueen viestintuoja, ja hän lähettää sitten matkaan huiman Sami Seppäsen. Ja tässä vielä noita viidennen osuuden tuloksia. Nopein siis Jari Laukkanen, toisena Jari Kuhno, ja kolmantena hienosti Äänekosken Hannu Tarvainen, Lasse Suominen 28. Ja tilanne on nyt sitten se, että Viitasaari johtaa, Jyväskylä toisena, Saarijärvi kolmantena ja Äänekoski on noussut neljänneksi. Äänekosken kakkosjoukkue tässä vaiheessa 16. Tästä taulusta näitte, kuinka tuo lämpötila on ruvennut lämpenemään. Pakkanen on pudonnut jo lähelle nollaa. Lumi kuitenkin vielä muutamia asteita pakkasen puolella. Äänekosken huutosakki huuti innokkaasti, mutta niin huuti myös Viitasaari siinä vieressä. Kävivät kovaa kilpailua koko viestin ajan Äänekosken ja Viitasaaren huutosakki, mutta yllätys yllätys, kumpikaan näistä äänekkäistä huutojoukkueista ei tuota huutosakki kilpailua voittanut. Ja tässä saatte sitten kuvaa tuolta metsästä. Ja näin lähestymme sitten tuota seuraavaa vaihtoa, kuudetta vaihtoa. Ja siellä on tulossa Olli Silvennoinen Viitasaaren viestintuojana. Hän tuo Viitasaarea hienosti vaihtoon. Hän on kasvattanut eroa. Eli osuutensa nopein, ja tässä vaihtaa siis Viitasaari. Matkaan lähtee Jari Holm, ja hän on jälleen mieshiihtäjä. Miesten 5 kilometrille lähtee vapaalla tyylillä. Ja sitten toisena tulee vaihtoon Jyväskylä ja Ilkka Peltonen. Hän lähettää matkaan Jyväskylältä Eero Hietasen, vanhan konkarin näistä, myös näistä maakuntaviestikuvioista. Ja Janne Kautto ei ole antanut periksi. Janne tulee, tuolta Koiviston mies tulee, ja lähettää matkaan huiman Petteri Niemisen. Petteri lähtee ajamaan Jari Holmia ja Eero Hietasta takaa. Kovaa on urakka edessä. 5 kilometriä siis matkana. Ja tässä tulee sitten Äänekosken kakkosjoukkue. Ei taidatkaan tulla, vaan tässä tuli Saarijärvi. Janne Penttinen, ja hän antoi viestin Timo Rautiaiselle. Ja nyt me odottelemme Sami Seppästä, joka tulee tässä. Äänekosken kakkosjoukkue siis
Sami Seppänen viestintuojana tällä hetkellä sijalla 13. Vaihtaa 13 ja lähettää matkaan Leo Poikosen Koiviston miehiä. Ja tässä tuon osuuden tuloksia. Olli Silvennoinen oli osuuden nopein, Janne Kautto Äänekoskelta toisena, Tero Kuha kolmantena ja Äänekosken kakkosjoukkueen Sami Seppänen hienosti neljäntä. Tilanne kuudennen osuuden jälkeen on se, että Viitasaari johtaa, Jyväskylä on toisena ja Äänekosken ykkösjoukkue kolmantena, Äänekosken kakkosjoukkue on kolmantena toista. Ja tässä saatte kuvaa tuolta maastosta, kun Leo Poikonen Koivistosta painaa menemään nostain Äänekosken kakkosjoukkuetta. Tuonne Keuruulle oli järjestetty myös lapsille viihtyisää tekemistä. Siinä oli rakennettu hiihtomaa. Tosin näytti siltä, että muut kuin hiihtolajit tuntuivat kiinnostavan enemmän. Ja sitten seuraava osuus on naisten osuus. Tässä Jyväskylän tyttöjä Tuula Eklund ja Kaarina Kytölä. Mutta nyt miehiin. Sieltä on tulossa Viitasaaren ykkösjoukkue. Jari Holm tuo viestiä ja hän lähettää siis matkaan tuon naisten viestinviejän. Ja se on Viitasaaren joukkueessa Terhi Säteri. Tässä näin vaihtavat. Ja toisena pitäisi sitten sieltä saapua Jyväskylän joukkue. Eero Hietanen on viestin tuojana. Tässä näin tulee Eero Hietanen ja hän lähettää matkaan sitten Tuula Eklundin, Keski-Suomen kärkeä olevan naishiihtäjän. Ja niin lähestyy myös Äänekoski vaihtoa. Petteri Nieminen tuo tuossa viestiä ja hän lähettää matkaan tässä olevan Päivi Kuorelahden. Ja noilla naisillahan on matkana 5 kilometriä. Ja sitten neljäntenä tulee Saarijärvi. Timo Rautiainen antaa viestin Eija Hyytiäiselle. Ja tässä tuloksia tuolta 17 osuudelta. Kari Mäki oli sen nopein, Jari Holm toinen ja Eero Hietanen kolmanneksi nopein. Petteri Nieminen 8 ja Leo Poikonen 14. Tilanne on nyt se, että Viitasaari johtaa edelleen. Jyväskylä on toisena ja Äänekoski kolmantena. Äänekosken kakkosjoukkue kolmantena toista. Ja sitten kuvaa metsästä, missä Päivi Korelahti on lähtenyt takaajoon. Ajaa Terhi Säteriä ja Tuula Eklundia kiinni. Ja aivan perässä tulee myös Eija Hyytiäinen. Luonnolliset kliseet tietenkin pitää olla aina hiihtokilpailun paikalla. Ja mikä siinä on, makkara maistuu, kun ilma on hieman vilpoinen ja luntakin sataa. Ja näin on sitten naiset lykkineet 5 kilometriä. Ja kärjessä edelleen Viitasaari, Terhi Säteri viestintuojana. Hän näyttää matkaan sitten miehen 18-vuotiaan 5 kilometrille. Ja tuo mies on nimeltään Jarno Tyyskä, aivan Keski-Suomen kärkihiihtäjiä hänkin. Ja myös Jyväskylä lähestyy Tuula Eklund Jyväskylän viestintuojana. Vaan tuota pikaa pitäisi Jyväskylän tulla vaihtoon. Sieltä tulee Tuula Eklund ja hän on hiihtänyt hienosti, tosin hän oli vasta osuudellaan 5, joten 4 nopeampaakin oli. Ja Tuula Eklund antaa viestin Teppo Manniselle, Jyväskylän miehelle. Ja ei ole antanut Päivi Kuorelahti yhtään periksi, vaan hän on ottanut kärkeä kiinni. Äänekoski siis edelleen kuitenkin kolmantena, mutta ero on kaventunut. Eroa tällä hetkellä vaihdossa tulee olemaan 2 minuuttia 37 sekuntia vielä kärkeen. Ja Päivi lähettää matkaan sitten huiman Tero Viikin. Teron, joka on hiihtänyt lyhyen ikänsä aikana jo useita hyviä hiihtoja aivan Suomen mestaruustasolta alkaen. 255 on tarjolla.
Ja tässä lähestyy sitten Äänekosken kakkosjoukkueen naisten osuudella hiihtävä Anne Akselin, joka antaa viestin Markus Kautolle. He ovat kaikki uimalaisia. Ja tässä tuon kahdeksannen osuuden tuloksia. Eija Hyytiäinen nopein, Päivi Kuorelahti Äänekoskelta toisena ja Seija Hyytiäinen kolmas. Anne Akselin 17. Tilanne on nyt se, että Viitasaari edelleen on johdossa, Jyväskylä toisena ja Äänekoski kolmantena edelleen. Ja Äänekosken kakkosjoukkue on noussut 11. Tässä kuvaa tuolta metsästä, missä Tero Viik painaa armottomasti. Huoltojoukot tuolla kilpailupaikalla eivät nyt ole kovin huolestuneen näköisiä. Ja sitten tulemme viimeiseen vaihtoon. Viitasaaren Jarno Tyyskä antaa siinä viestin ja viimeiselle osuudelle, eli 10. osuudelle miesten 15 kilometrille lähtee Viitasaarelta Vesa Pöntiö, kun tässä Äänekosken ankkuri Timo Kuorelahti keskittyy hiihtonsa ja Tero Viik tuo sieltä hiihtoa. Näyttäisi siltä, että Tero on tuossa toisena, mutta ei aivan, sillä aivan hänen edessään hiihtää Jyväskylän joukkue. Tässä näin vaihtaa Teppo Manninen ja antaa viestin Timo Salmiselle, mutta tiukasti tulee Tero Viik perässä ja antaa Timo Kuorelahdelle, jolla on iso urakka edessään. 2:55 on kärkeen matkaa, mutta sitä Timo lähtee varmasti kiinni ajamaan. Ja neljäntenä Saarijärvi edelleen, Antti Savonen antaa viestin Ari Vertaiselle. Ja katsotaanpa sitten noita yhdeksännen osuuden osuusaikoja. Nopein oli Jarno Tyyskä, toinen Antti Savonen ja kolmantena siis Tero Viik. Hienosti hiihti myös Markus Kautto Äänekosken kakkosjoukkoista ollen viides. Ja tilanne on edelleen tuo sama, ainoastaan noissa joukkueiden välisissä eroissa on pieniä muutoksia tapahtunut. Ja sitten meillä pitäisi olla siellä haastateltavana Tero Viik. Kuinka Tero luonehtisit, onko tuo lenkki raskas hiihtää näin lumisateessa? Joo, kun tuo lunta tulee koko ajan, niin alamäski melkein työtä syvauksia pois. Joka sutkot hyvin niin luistisuus. Kuinka sinä luonehtisit noita Keurun latuja? On ne sutkot kovat, että tasaiset, ne on raskalla kelillä just se. Tuonne muuten, jos liukas keli, niin sit nopeammin. Näin siis Tero Viik sanoi hiihdosta. 1.47, hyvä timppu, anna mennä. Ja Timo Kuorelahti aloitti ankaran taka-ajon ottaakseen kiinni tuota kärkeä ja hyvinhän se kiinniotto lähtikin sujumaan. Tässä näette sitten tuon huutosakkikilpailun voittajan. Se on Pihtiputaan huutosakki. Näin on nyt sitten 10 kilometriä hiihdetty tuosta miesten 15 kilometristä ja kärjessä siellä on edelleen tuo Viitasaaren joukkue ja Viitasaaren viestin vienä Vesa Pöntiö. Tässä Vesa lähtee viimeiselle 5 kilometrille. Äänekosken huolto on varmasti tässä vaiheessa sitä mieltä, että kyllä Timo vielä tuon Pöntiön Vesan kiinni saa, vaikka eroa on vielä aika runsaanlaisesti. Sitä on vielä vajaa minuutti eroa, kun Timo tulee tähän samaiseen paikkaan. Tämä ei ole vielä Timo, vaan Timo tulee tuossa aivan hetken kuluttua. Tässä näin. Mutta hienosti on Timo hiihtänyt tähän saakka. Hän on ottanut jo 2 minuuttia kiinni tuota Vesa Pöntiötä ja on muuten siinä sivussa ohittanut tuon Jyväskylän viestin viienkin, joten Äänekoski on nyt tässä vaiheessa jo toisena. Viitasaarlaiset ovat tässä vaiheessa jo sitä mieltä, että kyllä se voitto Viitasaarelle taitaa mennä. Mutta meneekö? Timo Kuorelahdella taitaa olla muuta sanottavaa tuohon asiaan. Ja tässä vaiheessa tulee tieto tuolta maastosta, että Timo Kuorelahti on ottanut Viitasaaren poikaa niin paljon kiinni, että tiukaksi menee loppu tästä hiihdosta.
Voi loppua matka kesken, mutta voi myös Timo saada kiinni. Aivan menee sekuntipeliksi, kuinka kunto kestää. Ja hyvin on Timpan kunto kestänyt, ja mikäpä ei olisikaan. Timo Kuorelahti tulee sieltä ja tuo Äänekoskea ensimmäisenä tänne maalialueelle. Ei ole eroa paljoa Viitasaaren, mutta sitä on kuitenkin riittävästi. Matka on maaliin vielä vajaa puoli kilometriä. Äänekosken huoltosakki voi olla jo tyytyväinen. Voitto taitaa sittenkin tulla Äänekoskelle, vaikka se vielä jokin aika sitten näytti hieman epätodennäköiseltä. Tässä Timo kaartaa nyt sitten tuonne maalialueelle. Ja juhlat ovat varmasti kohta alkamassa, sillä onhan tämä historiallinen tapahtuma. Ensimmäinen viesti maakuntaviestin historiassa, joka käydään kuntakohtaisena, ja tämän ensimmäisen historiallisen viestin tulee voittamaan Äänekoski, ja Äänekosken ankkurina tässä Timo Kuorelahti. Tuolla maalisuoran toisessa päässä tulee Viitasaari, mutta kukaan ei huomaa Viitasaaren maaliin tulaa, kun Timo Kuorelahti otetaan vastaan ja heitetään ilmaan. Nostit upeasti Äänekosken voittoon. Tuntuko lähtisi jo siltä, että sä nappaat Vesan kiinni? Ei tuntunut, että toisesta sijasta mä lähdin hiihtämään, mutta sen verran tasasti tuli tuota eroa kiinni, että sitten ajattelin, että yritetään vielä. Ja kun sait Vesan kiinni, niin jäikö Vesa sitten siinä, että ei tullut yhtään kamppailua siitä, että Vesa seuraisi sua? No ei tullut kamppailua, että Vesa jäi heti sitten. Sen ratkaisevat tuossa metrit, että ei tullut kamppailua. No mikä kierros oli kovin sulle näistä kolmesta? No ensimmäinen oli helppo, että mä aloitin sen Jyväskylän kaverin peisissä ensimmäisen kilometrin puolitoista, että se oli helppo, mutta sitten nämä piti ahdistaa tosissaan kyllä. No minkälaiset tavoitteet sulla on sitten tälle vuodelle noin SM-kisoissa ja ilmeisesti tuonne MM-kisoihin on kova halu ja meno? No ensi SM-kisat ja katsotaan sitten, että jos MM-kisoihin valitaan, niin ei ainoastaan sinne pääseminen, vaan siellä myös menestyminen. Että sitä yritetään. Muistan, kun tehtiin samanlaista haastattelua edellisen kerran, niin sanoit ennen Lahtea, että sä 50 todennäköisesti hiihät, mutta sä et lähde hiihtää vaan läpi, että sä lähdet tavoittelemaan muutakin. Että samalla mielellä tänä vuonnakin. Kyllä, ilman muuta. Onneksi olkoon hienosta hiihdosta. Kiitos. Ja unohtamatta tietenkään kakkosjoukkuetta, tässä kakkosjoukkueen maaliintulo. Sulla on Seppänen tuo ankkurina hienosti joukkueensa 12 maaliin, ja kun muistamme, että Asarassa oli joukkueita kaiken kaikkiaan 22, niin se oli todella hieno saavutus. Toinen joukkue siis voitti ja toinen joukkue oli 12. Tässä miesten viimeisen osuuden tulokset. Timo Kuorelahti oli ylivoimaisesti nopein, Timo Salminen toinen ja Markku Mäki kolmantena. Sulla Seppänen oli 15 osuudellaan. Ja tässä nuo maagiset lopputulokset. Äänekoski viestin voittajalla 30.52, 8. Viitasaari 6,1 sekuntia hitaampana ja Jyväskylä jo liki 2 minuuttia jäljessä. Äänekosken kakkosjoukkue 12. Noin edessäni on nyt Äänekosken ykkösjoukkueen johtaja Pekka Vilander. Timo Kuorelahti tuli ja voitti tämän hiihdon. Miltä nyt tuntuu? No tuntuu tietysti oikein makealta, näin sitä vähän onnosteltiinkin. Tai Timo tietysti itse sanoi tuossa, kun häneltä kysyttiin, että sinä voitit tämän hiihdon. Timo korjasi, että Äänekoski voitti hiihdon. Aivan niin. Tuossa aikaisemmin jutellessamme eroa oli vielä muutamia minuutteja. Sinä kuitenkin vahvasti uskoit Timon. Kuinka nuo aikaisemmat osuudet olivat menneet? Kyllä mä todella luotin Timoon erittäin paljon hänen kuntonsa tietäen. Aikaisemmat osuudet sujui suurin piirtein suunnitelmien mukaan. Ei mitään pahempia takaiskuja tullut.
hän, koska luotettiin nimenomaan luisteluvoimaa. Oli selvää, että me joudutaan vähän perinteisellä antaan periksi, mutta se luistelen tavoitetaan. Ja näin kävi. Näin kävi. Entä tiedätkö sinä tuosta voitelupuolesta? Tällä on aika vaikea keli. Onnistuiko voitelu perinteisen osuuksille hyvin? Kyllä mun tietämiin voitelu onnistui oikein hyvin. Ja tuos kun katteli ankkuriosuuden miesten suksia, niin kyllä myöskin Timpala oli erittäin liukas suksi. Siitä siis kiitos Äänekosken huoltopuolelle. Ennen kaikkea Seppo Kuorelahde teki todella mittavan työn taas kerran. Näin. Tämänvuotinen maakuntaviesti on käyty. Äänekoski sen voitti. Siirrymme palkintojen jakoon. Kiitos, mennään. Ja näin pääsemme sitten tuonne palkintojen jakotilaisuuteen ja henkilökohtaisten osuuksien osuuspalkintojen jakoon. Viidennen osuuden nopein oli Jari Laukkanen ja hienosti kolmantena oli Hannu Tarvainen, joka tässä saa palkinnon. Ja sitten kuudenteen osuuteen. Kuudennen osuuden nopein oli Olli Silvennoinen tässä näin. Toinen Äänekosken Janne Kautto. Ja äärimmäisenä vasemmalla osuuden kolmanneksi nopein Tero Kuha. Ja sitten sivuutamme seitsemännen osuuden ja menemme suoraan kahdeksanteen, jossa on mukana jälleen äänekoskelaisen väriä. Nopein oli Eija Hyytiäinen. Tässä Saarijärven edustaja käy hakemassa palkinnon. Ja toinen oli Päivi Kuorelahti. Kolmas oli Seija Hyytiäinen ja niin ikään Saarijärven edustaja vei palkinnon. Yhdeksännellä osuudella oli sitten nopein Jarno Tyyskä Viitasaarelta. Toinen Antti Savonen Saarijärveltä ja tässä sai palkintonsa osuuden kolmanneksi nopein eli Tero Viik Äänekoskelta. Pääsemme ankkureiden osuuteen, eli kymmenenten osuuteen, jonka nopein oli siis Timo Kuorelahti Äänekoskelta. Ja hän lähtee noutamaan palkintoaan tässä näin. Tuon osuuden toinen oli Timo Salminen Jyväskylästä ja kolmas Markku Mäki Jämsänkoskelta. Tässä miehet kuittaavat palkintonsa. Keurun sotilaskotiyhdistys tahtoi myös muistaa kilpailun todellista taistelijaa tavaisella taistelijapuukolla, jonka luovutus nähdään seuraavassa. Siinä ne ovat komeat palkinnot, joita tullaan kohta jakamaan niille, joille palkinnot kuuluvat. Ah!
Ja kerrataanpa tuo Äänekosken voittoisi joukkue vielä kertaalleen. Aloittajana oli siis Heikki Anttila, toisella osuudella Tarmo Wacklin. Kolmas osuus Reija Suominen, neljännellä osuudella hiihti Miia Kivimäki. Viides osuus Hannu Tarvainen, kuudennella osuudella Janne Kautto. Petteri Nieminen hiihti seitsemännen osuuden, Päivi Kuorelahti kahdeksannen, Terovi yhdeksännen ja Timo Kuorelahti oli ankkurina, jolla oli kunnia siis tuoda Äänekoski ykkösenä tänä vuonna maakuntaviestissä maaliin vuonna 1991. Ja pokaali on komea, kuten voittajalle kuuluu ollakin. Ja niin on myös tuo Metso, jonka voittajajoukkue saa haltuunsa vuodeksi eteenpäin. Ja seuraavaksi kilpailijan johtaja Matti Harju. Kuinka kilpailut ylipäätänsä menivät? Ulospäin ne ainakin näyttivät menneen hyvin. Onko sisäisestikin näin? No niin, minä olen sanonut toimitsijoille, että me olemme kilpailukoneisto nimenomaan kilpailijoita varten. Eli jos kaikki menee hyvin, meitä oikeastaan ei näy. Lehdissä ei meistä paljon kerrota. Ja silloin on kaikki mennyt hyvin ja olettaakseni, koska protesteja ei ole tehty. Ja kaikki minusta katsoen on vaikuttanut tyylikkäästi menneeltä, niin minä ainakin olen kauhean tyytyväinen tällä hetkellä. Mitäpä tuohon enää lisäilemään. Kiitoksia Matti Harjulle loistavista maakuntaviestistä vuonna 1991 täällä Keurulla. Kiitoksia. Täällä oli kansainvälinen maakuntaviestitunnelma. Ja sitten tässä minun toisella puolellani on Äänekosken kaupunginjohtaja Jorma Hämäläinen. Miltä nyt tuntuu palailla tuonne Äänekoskelle, kun Äänekoski on voittanut maakuntaviestin? Ensimmäisen kuntakohtaisen. No sinne on taas kerran niin mukava mennä kotiin hymyillen, kun tuota meidän joukkue on tehnyt se, mitä me itse odotimmekin, mikä oli veikattavissa. Sinä olet siis ilmiselvästi tyytyväinen joukkueen suoritukseen. Erittäin tyytyväinen. Paremminhan ei olisi voinut mennä. No miten tästä eteenpäin, onko kaupunki ajatellut millään lailla palkita hiihtäjiään? No tuossa juuri kerkimisen sopia siitä, että tuossa heti tiistai-iltana tapaamme uudestaan sekä ykkös- että kakkosjoukkueen kanssa tuolla kaupungin talolla. Ja kyllä silloin varmasti tulee myöskin palkitsemisia kaupungin puolelta. Selvä, minunkin puolestani oikein paljon onnea Äänekoskelle ja Äänekosken joukkueelle. Kiitos. Kiitos. Näin alkaa päivä sitten kääntymään iltaan. Kilpailut on tältä päivältä käyty. Keski-Suomen maakuntaviestin 1991 voitti tänä vuonna Äänekosken joukkue. Ensi vuonna tämä maakuntaviesti kisaillaan Pihtiputaalla ja silloin se onkin jo järjestyksessään toinen kuntakohtainen, joten siellä onkin Äänekoskella mestaruus puolustettavanaan. Minä uskon, että me varmasti tapaamme tuolla Pihtiputaalla näissä samoissa tunnelmissa, joten kiitoksia seurasta ja näihin kuviin, näkemiin ja kuulemiin.